nyt Joko sä laitoit sen sisälle jo? Ei, kortti on siellä. Okei, joo. Pitäisi ensin nyt hakea ne kanavat. Mä luulen, että ne ei ole ikinä haettu tähän telkkariin. Ai niin joo, kun tää on tämmönen esittely. Joo, TV tosta varmaan tulee. Sitten asetukset. Tosta. Mistä tulee? Kanavat, joo. Kanavahaku. Se on nyt kaapeli, digitaalinen ja pika. Joo, se tulisi varmaan. Ja sulla oli oliko se Ruotsin paketti? Joo, Joo. kyllä. Ruotsin ja sitten oli siinä oli joku muukin, mutta sitä mä nyt. Katsotaan. Mikä se on se numero? Onko se 100? 271 esimerkiksi. Joo, 271 on se SVT1. Joo. No, SVT1. Joo. Se varmaan sanoo, että ei löydy mitään. Joo, että nyt se sanoo, että tarkistat, että se CI-moduuli on Kyllä. Ja ootas, nyt se tulee tänne. Joo, niin sillä se. Missä mulla oli se? Siellä on se korttipaikka. Joo. Että nyt voi olla, että se kestää Vähän se sinä. vähän. Ah. Nyt tuli. No niin. On helppo. Ei se sen vaikeampaa ollut. Joo. Että nyt kun se saa sen, ja nyt se meidän demojärjestelmä hyppää takaisin suoraan. Okei. Joo, se on vaan tää demojärjestelmä, mikä Just herjaa, että nyt se hyppää takaisin. Mut joo.